Moi! Tänään mä ajattelin puhua pikkusen suomen kielestä. Mä en siis aio keskittyä suomen kielioppiin näissä videoissa, koska mun mielestä vaikka opettelis koko kieliopin ulkoa, niin ei kuitenkaan pystyisi käymään mitään keskusteluja sillä kielellä, joten ei kielioppia. Mutta on ihan hyvä tietää pari asiaa. No ensinnäkin suomen kielen sanotaan olevan yksi vaikeimmista kielistä maailmassa. Ja se on totta. Mä oon yrittänyt joskus selittää jotakin asioita mun ulkomaalaisille kavereille, jotka haluaa oppia suomea. Ja mä oon todennut, että joillekin asioilla ei ole mitään logiikkaa. Eikä aina suomalaisetkaan tiedä, miten sanotaan ja miksi se sanotaan sillä tavalla. Mutta siihen pitää vaan harjaannuttaa korvaa. Mutta nyt videon aiheena on siis 3 asiaa, mitä suomen kielessä toisin kuin melkein kaikissa muissa kielissä ei ole. Numero 1. Prepositiot. Eli sellaiset kuin in, on, from, to, at. Suomen kielessä ei ole sellaisia. Meillä on sen sijaan sijapäätteet, jotka kiinnittyy sanan loppuun. Eli me sanottaisiin esimerkiksi Helsingissä, Helsinkiin, Helsingistä. Näitä sijapäätteitä on monta. Ne pitää vaan, ei ehkä opetella ulkoa, mutta niitä nyt tulee tässä matkan varrella. Voi tuntua vaikealta, mutta kyllä se siitä. Numero 2. Meillä ei ole verbiä to have. Joo, meillä siis ei ole sitä verbiä, mutta niin kuin ehkä huomasit, mitä mä äsken jo sanoin, tietenkin me pystytään sanoa se sama asia, mutta vähän eri tavalla. Eli Suomessa otetaan se persoonapronomiini, lisätään siihen adessiivi, eli llä tai llla, ja sanotaan sen jälkeen olla verbin 3. persoonamuoto. Eli sanotaan esimerkiksi mulla on, sulla on, hänellä on, meillä on, teillä on, heillä on. Helppoa. 3. asia, mitä Suomessa ei ole, on futuuri. Koska Suomella ei ole tulevaisuutta. Suomessa tulevaisuudessa tapahtuvat asiat sanotaan presensissä. Eli esimerkiksi menen Pariisiin toukokuussa. Tai mun sisko tulee Helsinkiin ensi viikolla. Me ei käytetä mitään futuuria. Yes. Eli tässä oli nämä 3 asiaa. Seuraavissa videoissa mä kerron ehkä vähän enemmän Suomesta ja minkälaista täällä on asua. Oikein hyvää päivää teille kaikille. Nähdään pian. Moikka!